Moi, mun nimi on Erika. Tervetuloa katsomaan minun Neule-podcastia. Ihanaa, että nyt kesä on vihdoinkin saapunut Suomeen, jopa tänne Oulunkin asti. Mitä sinulle kuuluu? Minusta tuntuu, että ainakin Instan perusteella tosi moni on neulonut ulkona ja on kadehtinut kovasti, kun joku on päässyt ihan laiturille tai rannalle neulomaan ja näin. Itse olen lähinnä neulonut nyt parvekkeella, kun on ollut kiireitä, mutta joo, toivottavasti itsekin pääsen vähän kauemmaskin muuallekin neulomaan ja nimenomaan niin kuin ulkona. Tänään minulla on yksi melkein valmistunut työ ja sitten kolme keskeneräistä työtä näytettävänä, mutta taitaa olla niin, että tällä kertaa kaikki työt niin, on neulottu suomalaisista langoista, niin aivan ihanaa, että minun lempilangat on päässeet puikoille. No niin, ekana näytän sen melkein valmiin työn. Ja se on tämä Ronja Hakalehdon suunnittelema The Bluebird-niminen neuletakki. Se on nyt puikoilta tippunut ja kuivumassa. Näin, mutta vieläkin on vähän kostea, että en ole uskaltanut vielä ottaa pois tästä levystä, mutta joo, se on nyt melkein valmis. Pitää vielä ostaa ensin napit ja sitten ommella ne napit kiinni, mutta muuten tää on valmis. Lankana mulla oli kauan mun lankavarastossa olleet karstalangat Pirtin Kehrämolta. Kauan sitten ostettu, niinku varmaan niinku siihen pahimpaan koronavuoteen asti menee niinku taaksepäin, mutta niin silloin minä innostuin niinku ihan uudella tavalla neulomisesta, niin silloin tuli ostettua paljon lankoja niin kuin ilman suunnitelmia. Tai silloin oli suunnitelma, mutta sitten en minä sitten niin enää halunnut tehdä sillä langalla just sitä neulepaitaa. Niin sitten se on vaan niin pyörinyt siinä lankavarastossa, mutta sitten näin tämän Ronja Hakalehdon uuden neuletakkimallin joskus tämän vuoden puolella ehkä. Ja sitten heti ihastuin siihen malliin ja sitten ajattelin, että hei, mulla on niin kuin siihen sopivat langat siellä lankavarastossa, niin sitten tähän sitten lopulta päätyi nämä karstalangat, DK-vahvuiset, suomalaisesta villasta kehrätty lanka ja aivan ihanan tuntuinen, kun neuloin menemään, niin jotenkin tuntui siltä, että se olisi jotenkin hyvin joustavan tuntuinen niinku sormella käsissä, en tiedä miksi, mutta se DK-vahvuinen lanka saattaa olla minun lemparivahvuus ehkä. Joo, tää karke oli tosi kaunis, mutta tuo kirjaneule ei ole vielä niinku minun vahvuus, että tuntui siltä, että tarvitsen kovasti vielä harjoittelua, mutta minun ystäväni Iina rohkaisi, että harjoittelemalla se käsiala paranee, niin pitää vaan sitten jatkaa yrittämistä sitten kirjaneuleen kanssa. Joo, tää on
Minä olen tosi tyytyväinen tähän lopputulokseen ja tykkään kovasti tästä mallista. Ja napit, niin kyllä minä ajattelen ostaa ihan semmoset niinku puun väriset luonnonmateriaaliset napit. Varmaan puiset napit luultavasti, niin ostan tähän neuletakkiin ja sitten se on valmista. Joo. Ja mulla oli ajatuksena, tai itse asiassa tämän päivän neulet, niin kaikki on niinku ajateltu, tai mielessä pidetty se Jyväskylän neulefestarit, jonne aion lähteä mukaan, niin, että jos tulee yllättäen kylmä kesä siihen aikaan, tai sitten muuten vaan illat voi olla aika viileät, niin silloin neuletakki voisi olla tosi hyvä, niin halusin saada tuon ehdottomasti valmiiksi ennen neulefestareita, mutta joo, sain kyllä valmiiksi. Dekovahvoiset langat on siinäkin mielessä kiva, että se etenee niin nopeasti, että yllättävän nopeastikin saa valmiiksi. Joo. Mutta joo, tämmönen tuli. Sitten siirrytään keskeneräisten pariin, mutta tämäkin on itse asiassa aika tosi lähellä valmista, mutta hetkinen, oliko se näin? Ja, eli tämä kesäpaita. Sari Nordlundin suunnittelema raitapaita. Laitan sen mallin nimen tuohon, en muista ihan ollenkaan. Mutta joo, se on nyt edennyt ja enää oikein lyhyt hiha tähän oikealle puolelle, niin sitten se on valmis. Kyllä. Joo, tässä mulla on lankana Jäänan lankapajasta ostetut Silkkinen nimiset langat kahdessa eri värissä, luonnonvalkoisena ja keltamulta on tämä keltaisen värin nimi. Ja lanka olikin, nyt en muista valmistajan nimeä, mutta minä laitan kaikki lankojen tiedot tänne niinku videon alle, niin kannattaa, jos joku lanka tai malli kiinnostaa, niin kannattaa käydä katsomassa sieltä. Sinne minä laitan kaikki tiedot. Niin. Joo, tosiaan silkkinen ja tässä on Suomen lampaan villaa ja sitten myös villasilkkiä. Nyt en ihan ulkoa muista sitä prosenttimäärää, mutta nyt joo. Eli 70% Suomen lampaan villaa ja sitten 30% villasilkkiä. Joo, niin se oli. Joo, ja tässäkin lukee. Eli Lakian laidalta on tämä silkkisen valmistaja. Joo, eli tuo villasilkki, tästä oli varmasti monta kertaa puhetta, mutta on se, että siinä ei kasvateta silkkiperhosta niinku ollenkaan niinku keinotekoisesti, vaan siinä niinku hyödynnetään villinä elävien silkkiperhosten niinku, jälkeen jättämiä tyhjiä koteloita, niin tämä on niinku tosi mahtava tapa tuottaa silkkiä. Tää on aika semmonen villaisen tuntunen, mutta sitten tässä on kuitenkin sitä silkin hohtoa myös. Tää on niinku sporttivahvuinen muistaakseni. Joo. Mutta on tosi kiva neuloa eteenpäin tällä. Ja ihana, minä tykkäsin tästä
väriyhdistelmästä, valkoinen, luonnonvalkoinen ja sitten tämä keltamulta, niin jotenkin tosi semmonen herkullinen kesäväriyhdistelmä. Joo. Ja joo, tosiaan tässä ei ollut niinku tässä teepaitamallissa ei ole resoria ollenkaan, vaan niinku neulotaan ihan niinku sileänä ja sitten taitetaan ja siitä tehdään niinku reunat kaulukseen ja hihansuihin ja sitten myös helmaan ihan samalla tavalla. Ja vasta niinku, myöhemmin näin Sari Nordlundin podcastista, että näin on tehty sen takia, koska jos tehdään näin, ja jos siinä on käytetty lankana silkkilankaa tai puuvillalankaa, niin paremmin niin pysyy niin terhakkana nämä reunat, kun niillä ei ole sitä ominaisuutta, että vähän muotoutuu takaisin tai ei veny, vaan vaikka venyisi, niin sitten menee takaisin ryhdikkääksi sillä lailla. Mutta villalla on sitä ominaisuutta, eli semmoista joustavaa ominaisuutta, niin se ei venähdä niin paljon kuin puuvillalangat tai silkkilangat ilmeisesti, niin sen takia on tehty tämmönen erilainen resoriton ratkaisu, mutta kuitenkin me käytiin ihan villalankaa tähän, niin ehkä olisi voinut ihan hyvin tehdä ihan normaali resori reunuksia, mutta halusin kuitenkin kokeilla, että miltä se sitten näyttää ja vaikuttaa sitten villaversiona, mutta kyllä minä luulen, että se on ihan toimiva myös villalangallakin. Ja saattaa tämä kaulus jäädä vähän terhakaksi, että olisi vähän semmoinen mini korkeakaulus tässä vaiheessa, mutta ehkä se ei haittaa välttämättä. Se näytti ihan sillä lailla sopivalta, sopivan kokoiselta kaulan ympärillä, niin ehkä ei haittaa sillä lailla. Joo. Ja tässä paijassa se oli mun mielestä mukava, että minulla onnistui tämä, mikä se on, saumaton raita, vai mikä se on, miksi sanotaan. Että ei tule tämmöistä väliä, kun vaihtaa väriä ja näin. Että pystyi, en ole aikaisemmin välttämättä onnistunut, mutta sen Sarin ohjeen mukaan tein ne pienet kikat, niin sitten näyttää ihan mun silmin oikein sileältä, saumattomalta. Saumaton, en tiedä onko se sillä, mutta joo, niin on tosi tyytyväinen. Eli enää vaan toinen hiha ja pääsee pian käyttöönkin. Toki pitää ensin kastella ja sitten kuivattaa, mutta tämä ehtii sitten kuitenkin neulefestareihin. On tarkoitus lähteä neulefestareille ystäväjoukon kanssa ja sitten tämä raitapaita on meidän tiimipaita tänä vuonna. Eli me päätettiin, että jokainen tekee raitapaidan ja sai valita ihan oman näköisen raitapaidan sitten itse. Eli mallin sai itse valita ja minä valitsin tämän mallin. Ja joo, olen tosi tyytyväinen, että saan tämän valmiiksi ennen festareita. No niin, sitten seuraava keskeneräinen neuletyö on aika paljon vielä kesken, mutta kuitenkin. Näkyykö kauhean hyvin tai näkyykö, en tiedä. Tämäkin on Sari Nordlundin suunnittelema ja
Poet T-paitaversio Poet-paidasta, tämä saattoi tulla ihan tänä kesänä, alkukesänä. Niin kuin julkaistiin tämä ohje, eli ihan uusi ohje taitaa olla. Joo. Lankana minulla on Vuonuen Pentti kampalanka. Eli tässä on tosiaan kampalankaa, niin niitä on todella juoksevaa ja laskeutuvaa ja todella ihanan tuntunen lanka. 70% suomalaista lampaanvillaa ja sitten 30% teenseliä. Tääkin on DK-vahvunen. Joo. Ja väri on kobortin sininen. Joo, kyllä. Tosi kaunis. Tää on niin, tässä on semmonen niinku himmeä kiilto. Varmaan sen tenselin takia, mutta mun mielestä tosi hyvin sopii tähän paitamalliin. Tää Poet pitsi, mikä se on? Pitsi malli, joo, on tosi kaunis. Ja kuitenkin aika niinku yksinkertaisilla tekniikoilla pystyy tekemään, niin tämä on niinku aivan mahtava ja nerokas idea. Eli ihan vaan oikea ja nurja, sitten vielä 2 yhteen oikein ja SSK, langan kierto. Ihan näillä yksinkertaisilla niinku tekniikoilla tehdään näitä upeita kuvioita, niin joo. Eli nyt minä olen päässyt, joo, hihat on eroteltu ja nyt neulon tätä niinku vartalo-osaa eteenpäin, mutta kuitenkin tää on aika hidasta, kun se on niinku kauttaaltaan sitä pitsiä, mutta toisaalta tää DK-vahvunen lanka, niin kyllä se sillä lailla niin pitsiksi etenee aika nopeasti. Ja oli tarkoitus, että tämäkin tulisi valmiiksi ennen Jyväskylän neulefestareita, mutta saa nähdä, voi olla, että en ehdi välttämättä saada valmiiksi, koska lähden ensi viikolla pitkäksi ajaksi, pitkäksi, mutta 2 viikoksi reissuun ja ei välttämättä ole siellä paikan päällä kauheasti neuleaikaa, mutta aion kuitenkin yrittää parhaani. Joo, mutta on todella ihana neuloa tätä eteenpäin. Olen niin rakastunut tähän malliin ja sitten myös lankaan, niin silloin neulominen on niinku silkkaa iloa ja onnea. Viimeinen keskeneräinen työ, jonka näytän, on mimmipaita. Se on ihan vasta aloitettu ja niinku tää kaulus menossa, niin ei juurikaan näytettävää vielä, mutta ainakin esittelen mallin ja sitten langan. Nytten, eli se malli, mimmipaita taitaa olla todella suosittu malli. Maria Kostamovaaran suunnittelema ja se oli ihan Taitolehdessäkin kannessa tämä mimmipaita. Se on se paita, joka on niinku muuten hyvin yksinkertaisen näköinen, mutta nypyt tulee niinku kauluksen ympärille ja sitten hihan suihin tai niinku ennen resoria ja semmonen, että niinku ne nypyt näyttää niinku vähän niinku kaulakorulta tai rannekoruilta, tosi semmonen kaunis malli. Halusin neuloa sen heti kun näin sen mallin ja sitten ostin ihan sitä mallia varten viime vuoden neulefestareilla langat ja vasta nyt pääsi puikoille. Mutta
käytän Jalovillan vuonaa siihen. Tää on aika kuuluisa tunnettu lanka kyllä, mutta joo, tämäkin on suomalaista villaa 100%. Ja joo, tämä värin nimi on hyvin hauska. En minä sen takia ostanut, mutta tämä väri, tämä keltainen, niin oli tosi ihana. Niin sen takia ostin, mutta tämä värin nimi oli Iso mummon alkkarit. En tiedä näkyykö. Mutta sen niminen väri. Aika osuva ehkä. Mutta joo. Tästä oli kyllä hauska valita nämä sitten ostettavaksi. Ja sitten joo, se oli mulle ensimmäinen kerta päästä niinku livenä ostamaan tai niinku katsomaan näitä Jalovillan lankoja, ja se oli niinku mun eka kerta nähdä sen Johannan, niin minä olin tosi niinku innoissani, että sillä ostoshetkellä niin mulla unohtui kortin PIN-koodi ihan täysin ja kortti meni lukkoon. Semmonen accident kävi viime vuonna, mutta onneksi minulla oli ystävä, joka lainasi rahaa sitten, niin ei tarvinnut olla ostamatta lankoja sen koko sen reissun aikana, niin se oli mahtavaa. Mutta joo, kyllä. Eli joo, vasta nyt pääsi puikoille, mutta sillä lailla niinku tuo kivoja muistoja mieleen kyllä. Joo, siinä oli kaikki ne näytettävät neuletyöt tältä erää, mutta voidaan vielä vähän se jutskailla. Niin, tästä silkkisestä tuli mieleen, että se oli niinku tosi ihanaa, että niinku tässä on käytetty niinku suomenlampaan villaa ja villisilkkiä. Se oli vähän niinku mulle henkilökohtaisesti semmoinen unelmayhdistelmä ja aivan mahtavaa, että on niitä yrityksiä tai yrittäjiä, jotka toteuttaa kuluttajien unelmia. Just se neule harrastuksen kautta minä olen tutustunut niin moniin yrittäjiin, jotka tekee just sitä, että toteuttaa varmaan omienkin haaveiden kautta monien kuluttajien unelmista tehdään totta sen yritystoiminnan kautta, niin minusta se on aivan uskomatonta ja minun oma käsitys bisneksestä tai semmoisesta on kovasti muuttunut positiivisemmaksi tai positiiviseksi, niin se oli tosi ihanaa. Ja sitten toinen semmoinen unelma lanka materiaalin puolesta unelmalanka niin ilmeisesti on ilmestynyt tänä vuonna, jos muistan oikein, niin idän Kehräämolla on kuulemma semmoisia lankoja, joissa on suomalaista villaa ja suomalaista pellavaa, eli se on 100% kotimaista, niin pellavakin on tuotettu Suomessa, niin se on aivan upea juttu, että joku toteuttaa semmoisenkin haaveen, että se on harmi, kun pellavan kasvatus ja kehräys ja kankaan tuottaminen, niin sehän on ollut Suomessa jo kauan sitten, mutta sitten se on vähän katoava tai kadonnut käytännössä ehkä semmoinen kadonnut tai katoava perinne, niin se on todella surullista, kun itse aloin ompelemaan paljon näitä
pellavakankaista vaatteita ja on kovasti tykästynyt pellavakankaisiin. Ja niin kuin ylipäätänsä pellavaan niin kuin materiaalina, kuituna, niin on tosi ihanaa, että joku on tehnyt niin kuin kokonaan niin kuin Suomessa, myös pellava on suomalaista, niin haluaisin ehdottomasti kokeilla sitä lankaa sitten sitten heti kun tilaisuus tulee. Eli esimerkiksi nyt Jyväskylän neulefestareilla taitaa olla myös idän kehräämä. Joo. Ja sitten jos puhutaan niinku mun niinku neule niinku lankojen suhteen neulehaaveista tai lankahaaveista nyt puhutaan, niin sitten minusta on aivan mahtavaa, että nyt viime aikoina on tullut enemmän niitä luonnonväreillä värjääviä värjäreitä. Niin ennenkin tämä aurinkokehrä on hyvin pitkään tehnyt sitä, mutta lisäksi tämä idän kehräämäkin värjää kasviväreillä lankoja, aivan ihana juttu. Ja sitten myös Lankastudio Suovilla, niin sekin tekee kasvivärjäystä tai kasviväreillä värjää lankoja, suomalaisia lankoja. Aivan ihana juttu siinäkin, niin kasviväri ja suomalaista villa, niin unelma niin yhdistyy ja mun unelma yhdistyy ja sitten se on niin tosi ihanaa, että niin koko ajan ehkä menossa vähän enemmän niin ekologisempaan tai niin lähemmäs luontoa tai niin, sillä lailla siis semmoisen suuntaan menossa. Ainakin tuntuu siltä, niin se on aivan mahtavaa. Joo, ja sitten minä huomasin, että nyt Jyväskylän neulefestareilla on jo näytteille asettajat selvillä. Ja huomasin, että siinä on aika paljon useitakin semmoisia yrityksiä, joiden lankoja en ole koskaan vielä kokeillut, vaikka kyseessä onkin suomalaisesta villasta ja kotimaisista langoista ja näin, niin olen tosi innoissani ja haluaisin ehdottomasti kokeilla niitä. Ensinnäkin se idän kehräämö ja sitten se Lankastudio Suovilla ja sitten tuo Linkula Spinner, niin se on myös semmoinen uusi kehräämö. Ne on sitten ihan luonnonväreissä niiden langat, mutta ne kehrää kotimaista villaa ja niin kuin lampaavillaa ja sitten myös alpakan villaa ja sitten myös kotimaista niin kuin angora kanin villaa. Että kuulosti tosi hauskalta ja mielenkiintoiselta, niin todella innolla odotan, että pääsen niitä sitten hypistelemään ihan paikan päälle ja katsomaan niitä livenä lankoja. Joo, tosi innolla odotan. Ja sitten aika vasta nyt oli tuo Knit in Public päivä. Joo, KIP-päivä. Joo, Knit in Public päivä. Ja itse en päässyt mihinkään neulomaan just silloin osallistunut, vaikka sitä ennen minä olen aina joka vuosi osallistunut Oulun Taitoshopin järjestämään tapahtumaan, mutta harmillisesti tänä vuonna en päässyt. Mutta minusta tuntuu, jotenkin tänä vuonna minusta tuntui tosi upealta, että nyt silloin KIP-päivänä niin ympäri Suomea ihmiset neuloi niin kuin julkisella paikalla. Minusta se on tosi ihanaa ja tärkeää, koska minä törmäsin yhteen niin semmoiseen kirjaan. Minä olen lukenut viime aikoina vähän
hyppään asiasta toiseen, mutta minä olen lukenut viime aikoina paljon semmoisia luontoaiheisia suomenkielisiä kirjoja. Tosi on kovasti kiinnostunut niistä, koska minä olen itse biologia niin poispäin. Ja siinä oli yksi kirja, jossa oli semmoinen vitsi, joka liittyi siihen niin joulun pehmeään pakettiin, mutta se oli tosi semmoinen ikävällä tavalla niin vitsailtu siitä pehmeästä paketista, eli niin neulelahjasta ilmeisesti on puhuttu, niin sitten mä ajattelin, että onko tuo muka hauska? että niin se oli niin semmoinen, että vähän niin kuin vitsailtu sillä, että niin pehmeä paketti ei ole niin suosittu tai niin se ei välttämättä se halutuin lahja tai jotain tämmöistä. Mutta niin kuin, no, jotain tämän tapaiseen juttuun minä olen niin törmännyt aikaisemminkin ja minusta tuntui tosi ikävältä, että sillä lailla niin edes vitsinä niin halveksitaan tai alennetaan niin käsityön arvoa tai aivan niin kuin, joo, mulle tuli vähän semmoinen hyvin ärsyntynyt olo aiheesta ja sitten tuntui siltä, että ne on niitä ihmisiä, jotka ei ole koskaan aikaisemmin välttämättä edes yrittänyt niin kuin neuloa mitään. Ehkä käsityötunnilla koulussa saattanut kokeilla jotakin, mutta ne on niitä ihmisiä, jotka ei harrasta käsitöitä ollenkaan. Niin minusta on kuitenkin tosi tärkeää, että me, jotka harrastaa sitä käsityötä, niin me näytetään ylpeiltä siitä, mitä me osataan. Se, että me osataan neuloa, niin se on niin kuin meidän oma supervoima. Hyvin ainutlaatuinen supervoima ja sitä meillä on syytä olla todella ylpeä. Niin. Kun näköjään ei ihan kaikki ymmärrä sitä, niin se on tosi tärkeää, että ainakin me itse ollaan todella ylpeitä siitä, että me osataan käsitöitä tehdä. Pipoja, paitoja, kaulaliinoja, lapasia, sukkia niin kuin itsellemme ja sitten niin kuin läheisille, rakkaille, muillekin ihmisille. Niin siitä pitää olla tosi ylpeä ja iloinen ja onnellinen, että ei sitä pidä niin kuin mitenkään piilottaa tai ainakaan hävetä tai näin, että joo, niin minä ainakin koitan sitten aina tilaisuuden tullen niin neuloa sitten julkisella paikalla, enkä yhtään aio piilotella tai hävetä tai sille. niin kannattaa toimia sitten sillä lailla, niin kuin kaikkien neulojien kannattaa olla sitten ylpeitä. No niin, tuli vähän pitkä loppupuhe, mutta se on siinä. Ja sitten en tiedä, en välttämättä ehdi enää ennen niin kuin heinäkuun alkua niin kuvaamaan toista jaksoa, koska mulla on reissu tulossa, mutta olisi tosi kiva kuulla, jos jos olet menossa neulefestareille Jyväskylään silloin heinäkuun alussa, niin olisi tosi kiva tavata ja jutella neuleista, niin vetäkää mun hihasta. Olisi tosi ihana niin kuin nähdä kasvotusten ihmisten kanssa, jotka on niin kuin, katsoneet mun tätä YouTube-kanavaa ja sitten niin, jos olet menossa sinne Jyväskylän neulefestareille, niin mitä neulekauppoja odotat eniten? Olisi tosi hauska kuulla. Ja jos ei ole menossa sinne neulefestareille, niin ihan sama, onko sinulla mielessä joku semmonen itselle uusi joku lankamerkki, jota haluat joskus kokeilla? Olisi niistäkin hauska kuulla. Mutta nähdään sitten varmaan heinäkuun puolella ainakin. Mukavaa
neuleaikaa, kesästä neuleaikaa. Nähdään sitten taas. Moikka!